Tervetuloa tosiaan sen pidemmittä puheitta. Me lähdemme asiaan. Meillä on täällä keskustelijoina, jos lähdetään tuolta päästä vai lähdetäänkö täältä päästä, kummin päin halutaan vai keskeltä. Lähdetään tuolta päästä perusturvajohtaja Terttu Nordman, sen jälkeen kaupunginjohtaja Aino-Maija Luukkonen. Sitten on Nilab, joka on saapunut Suomeen 10 vuotta sitten Iranista. Pakistanista tullut Nusrat, hän on 2,5 vuotta asunut Suomessa. Kari Petäjä, SPR:n VS-toiminnanjohtaja ja ylikommissaario Hans Vuoti Lounais-Suomen poliisilaitokselta. Sen lisäksi on Toni Ranne. Toni on rehtori, nouse ylös, sä oot niin pitkä, että et sä tarvitse lavaa lainkaan. No, hyvä. Hän on työskennellyt 9 vuotta maahanmuuttajataustaisten lasten kanssa, joten hänellekin sopii kysymyksiä asettaa. Mutta jotta päästään alkuun, niin otetaan ensin tarinat maahanmuuttajilta. Nilab, voisitko sä aloittaa kenties kertoa oman tarinasi, miten sä oot Suomeen tullut? Ensinnäkin terve kaikille. Se on tosi kiva nähdä, että sali on melkein täynnä. Se tarkoittaa sitä, että me suomalaiset, kun mä oon myös Suomen kansalainen, niin otamme kantaa tähän asiaan, oli samaa mieltä tai eri mieltä. Siis sydän lämpenee, kun näkee, että ihmiset oikeasti ajattelee toista. Olen muuttanut Suomeen 2005 ja olen ollut vuoden maahanmuuttaja valmistava luokassa opiskelemassa suomea, jonka jälkeen sitten 3 vuotta yläasteella ja sitten niin edelleen ja tällä hetkellä korkeakoulussa. Ja ohjaajana olen Junnilassa tällä hetkellä, opetan myös persiaa Kaarisillan koululla ja olen ollut asioimistulkki. Monta työtä teen, eli olen sekä suomalaisten että oma maasta kotoisin tai muiden maahanmuuttajien kanssa tekemisessä. Lyhyesti haluaisin kertoa, että mun mielestä on tosi kiva olla täällä siis Suomessa, olkoon sitten Rovaniemellä, mihin mä muutin, tai tulin kiinteäpakolaisena, tai sitten Porissa. Ihana naisena tehdä töitä, kiitos suomalaisille, että antoivat sekä minulle että kaikille muille tuleville tulleille maahanmuuttajille mahdollisuus. Ainakin itse ajattelen, että olen hyvin sopeutunut teihin, teidän kulttuuriin. Ja mun mielestä on tosi kiva, että saan olla myös täällä, kertoa sitten teille ja on valmis myös vastaamaan teidän kysymyksiin. Ja se, että olisi tosi kiva, jos saadaisimme tänne Porin vastaanottokeskus, koska myös teille annetaan mahdollisuus tutustua meihin ja meillä on mahdollisuus tutustua teihin. En tiedä, mitä mieltä ihmiset on, mutta oikeasti voisin kertoa, kun nyt mä oon ollut siellä Junnilassa, niin oikeasti ihmisillä on hätä, että ne lähtee pakoon. Ja miksi ne valitsee Suomeen? Juuri sen takia, että Suomi on ihana, pieni, rauhallinen maa, missä saisi olla. Ei ole enempää kerrottavaa, että sais kaikki sitten kertoa. Sä voit antaa, Nilab, kiitos tästä, sä voit antaa mikrofoni siihen viereen. Nusrat, hän on ollut 2,5 vuotta. Otetaan kysymykset sen jälkeen, kun kaikki on niin kuin alustaneet tämän homman, niin päästään tästä keskusteluun sen jälkeen sitten. Ja kaikki saa kysyä. Niin, Nusrat, sä oot 2,5 vuotta asunut Suomessa, mutta jatka tästä. Moi kaikille. Minä olen Nusrat Habibi, olen kotoisin Pakistanista. Olen ollut Suomessa vain 2,5 vuotta. Me olemme oikeasti viihtyneet Suomessa. Elämämme on täällä paljon parempi, terveellinen, turvallinen. On totta, että muuttaminen uuteen maahan se tuo paljon stressiä ja haasteita, mutta olen niin kiitollinen kaikille, jotka ovat auttaneet sopeutumaan, mutta olen tässä suhteessa. Minä muistan, kun uutena vuotena yöllä me menimme katsomaan ilotulitusta ja silmiin tulivat kuunteleita miettimässä, kuinka rauhallinen ja turvallinen Suomi on, jossa kaikki nautivat juhlista niin iloisesti. Ja mekin olemme onnellisia, että me nautimme Suomen rauhasta. Ennen kuin muutimme Suomeen, olin kuullut, että Suomessa on maailman paras koulutusjärjestelmä. Olin niin ulpeana äitinä, koska
se oli äärimmäinen toiveeni, että lapset saavat parhaan koulutuksen. Ja olen ollut työskennellyt opettajana 10 vuotta Pakistanissa ja Thaimaassa, mutta englanniksi olen opettanut kemiaa, biologiaa, matikkaa, fysiikkaa ja jonkun aikaa englantia. Suomessa sain lyhytaikainen kokemus koulutustyöstä Kaarisillan koulussa. Olen niin kiitollinen rehtori Johanna Siitarille, että hän antoi mahdollisuuksen minulle katselemaan koulutusjärjestelmää Suomessa. Muuten en olisi saanut vielä käsitystä tästä. Alussa piti kommunikoida englanniksi suomalaisten kanssa. En tiennyt, mihin saada yhteyttä lapsen harrastuksista ja miten kommunikoida opettajien kanssa, mutta nyt kun osaan vähän suomia, nyt voin keskustella opettajien kanssa lapsen arkipäivistä. Suomessa on uskonnon vapaus, se on niin hieno asia. Kaikki voivat suorittaa uskonnollisia tehtäviä omalla tavalla. Aina kun tulee jotain kysyttävää, keskustelen opettajien kanssa ja aina kunnioittavat, he kuuntelevat asioita ja aina antavat paras ratkaisuuden meille. Suomessa terveydenhuolto se on mahtava. Lapsille on ilmaiseksi hampaiden vuositarkistus, vauvojen tarkistus ensimmäisen vuoden aikana. Se on hieno asia Suomessa. Minulla on 3 lasta ja sain 3. Suomessa ja se oli paras kokemus minulle. Sain paras hoitoa ja sitten ohjeita jälkihoidosta. Suomi on tarjonnut paljon meille. Se olisi meidän velvollisuus olla lojaali tähän maahan, koska se on antanut turvallisuus meille. Meidän pitää kunnioittaa Suomea ja Suomen yhteiskuntaa ja pitää kokeilla palauttaa samaa rakkautta ja huoltoa, jota olemme saaneet suomalaisilta. Kiitoksia paljon. No niin, jatketaan näitä alustuksia. Ja tosiaan, hei, täällä on vielä jonkin verran tyhjää täällä edessä penkkirivejä, joten sieltä takaa, jos ei jaksa seistä, niin tännekin mahtuu tulla kyllä. Joo, Aino-Maija Luukkonen, kaupunginjohtaja, jatkaa tästä, miksi ollaan liikkeellä ylipäätään. Hyvää iltaa. Tässä kaikki meistä varmaan ovat tietoisia siitä kansainvälisestä tilanteesta, jonka seurauksena turvapaikanhakijoiden määrä on kasvanut Suomessakin. Ja tänäänhän tuli tieto, että nyt 20 000 turvapaikanhakijan määrä on mennyt rikki. Ja tässä pari päivää sitten maan hallitus teki ennusteen, että heitä tulisi tämän vuoden aikana jopa 50 000. Siitä on toista viikkoa aikaa, kun tällainen vastaava tilaisuus järjestettiin Reposaaren puukoululla ja tuolloin odotettiin turvapaikanhakijoita hätämajoitukseen Junnilan leirikeskukseen ja he tulivatkin sitten viikonlopun aikana ja he olivat ensimmäinen ryhmä, joka tänne Poriin tuli. Sitten seuraavalla viikolla sisäministeriö lähetti kaikille meille kunnanjohtajille vakavan vetoomuksen siitä, että tätä turvapaikanhakijakysymystä selvittäisimme omissa kunnissamme. Ja sen jälkeen viime viikolla minulle tuli ilmoitus Maahanmuuttovirastosta, että Porin kaupungin alueelle ollaan perustamassa yksityistä yksikköä, johon tulee 21 15-vuotiaista tai sitä nuorempaa lasta, jotka ovat saapuneet yksin maahan ilman huoltajaa. Ja eilen Porin kaupunginhallitus teki päätöksen siitä, että Liinaharjan kiinteistö vuokrataan Maahanmuuttovirastolle vastaanottokeskuksena käytettäväksi. Porin perusturvahan on pitkään suunnitellut sitä, että Liinaharjan vanhainkodin käytöstä vanhustenhuoltolaitoksena luovutaan ja perusturvajohtaja Terttu Nordman kertoo siitä prosessista erikseen. Eli se suunnitelma oli ollut olemassa, mutta nyt sitä vähän nopeutettiin. Ja
Ja kaupunginhallitus teki mielestäni suoraselkäisen päätöksen, sillä on selvää, että Porin kokoisen kaupungin on kannettava vastuunsa tästä turvapaikkakysymyksestä. Jokainen varmaan ymmärtää, että öisin on jo pakkasta ja talvi on tulossa ja ihmisten pitää saada katto päänsä päälle. Tämä on jo inhimillisistä perusteista mun mielestä meidän velvollisuutemme. Ja sitten mitä tulee tähän Vähäraumaan, niin täällä on varmaan henkilöitä, jotka muistavat vielä aikoja 70 vuotta sitten. Et silloinhan täällä on ollut silloisen aseveljen saksalaisten komentopaikka tuossa Liinaharjan kartanossa ja täällä lähistöllä on ollut myös saksalaisten varikko, autovarikko, jossa neuvostoliittolaiset sotavangit olivat pakkotöissä ja he tulivat sieltä vankileiriltä, joka oli lentokentän läheisyydessä, jalan tänne Vähäraumalle. Ja sitten tulivat vielä Karjalan siirtolaiset. Että kyllä se sota ja sotan seuraukset ovat näkyneet täällä vähäraumalaisten elämässä aikaisemminkin ja kaikesta on kuitenkin yhdessä selvitty ja toivon teille pitkämielisyyttä tässä asiassa ja jos teidän mieltänne askarruttavat turvapaikanhakijoihin liittyvät kysymykset, niin sitä varten me olemme täällä tänä iltana, että yhdessä löytäisimme näihin kysymyksiin vastauksen. Tervetuloa. Jatketaan jo siitä vierestä. Terttu Nordman, perustulojohtaja, jatkaa siis tästä. Mitä tapahtuu vanhusten näkökulmasta ja missä aikataulussa? Tämä on myöskin asia, joka on puhuttanut paljon. Hyvät kuulijat, me hoidamme perusturvassa päivittäin noin 1400 vanhusta, joko omana toimintana tai ostopalveluna. Meitä ohjaa lait, asetukset, säännöt. Ja viimeisimpänä niistä meille on tullut vanhuspalvelulaki, jota ollaan noudateltu jo viime vuosi. Vanhuspalvelulaki muun muassa nostaa esille nämä vanhusten tarpeet, itsemääräämisoikeuden, vanhusten arvokkaan hoidon ja myös sen turvallisuuden. Nyt Liinaharjan vanhainkoti on tullut tiensä päähän. Se on jossain vaiheessa ollut hyvä, moderni, vanhusten hoitoon tarkoitettu hoitolaitos. Mutta vuodet on tehnyt tehtävänsä ja me todella ollaan jo ajat sitten ajateltu, että se toiminta siellä lakkautetaan, kun me saadaan aina uusia tiloja tilalle. Tämä vanhainkoti todella päätettiin niin, että se loppuu joka tapauksessa ensi vuoden lopussa. Mutta nyt tätä päätöstä kiirehdittiin ja sillä tavalla, että me saadaan varmasti tämän marraskuun aikana siirrettyä meidän asiakkaita heidän toivomiinsa paikkoihin. Meillä oli alkuvuodesta siellä asiakkaita 120 ja heistä puolet siirtyi tammikuun aikana tuonne Jokirantaan ihan meidän omiin uusiin tehostetun palveluasumisen yksikköön ja nyt siis siellä on toiset 60 jäljellä. 60 asukkaasta 40 on niitä, jotka on pitkäaikaispäätöksellä siellä, jotka on pidempään asuneet, ja 20 heistä on niitä, jotka tulevat aina vuorohoitoon. Eli esimerkiksi omaishoitajan vapaapäiviksi, niin he tulevat sinne meille hoidettavaksi. No, nyt on siitä kysytty ja huolestuneena oltu, että mihin meidän asukkaat joutuu. Ja mihin me laitetaan heidät? No oikeasti me ei laiteta heitä minnekään, vaan omaiset yhdessä tietenkin vanhusten ja meidän palveluohjaajien kanssa katsovat niitä paikkoja ja valitsevat, mikä on heidän omaiselleen olisi se paras paikka. Meillä on vaihtoehtoja, diakonialaitos, josta ollaan vuokrattu tilat 30 vanhukselle ja ne on niitä laitospaikkoja, joihin on mahdollisuus meiltä siirtyä henkilökuntineen päivineen. Eli noin 30 paikkaa ja siinä kuormassa tulee mukana noin 20 hoitajaa.
No sitten meillä on tällä hetkellä vapaana yksityisellä puolella valmistuneita, ihan uusia tehostetun palvelun yksiköitä tällä Porin kaupunkialueella 3 palvelun tuottajalla, jotka on meillä kilpailutettuna, eli Attendolla, Mikevalla ja Mainiovireellä. Eli ne on ihan täysin yksiä hyviä vaihtoehtoja, mihin voidaan sitten miettiä sitä tulevaa paikkaa. Ja tosiaan omaiset yhteistyössä meidän kanssa valitsee, me ei ketään siirretä tai pakoteta mihinkään paikkaan. Sitten nämä vuorohoitolaiset. Siitä on myös kysytty, että mihin vuorohoitolaiset joutuu. No meillä on jo tänään lisätty vuorohoitopaikkoja Himmeliin ja myöskin Noormarkun arviointiyksikön siihen läheisyyteen. Siellä Liinaharjan alueella on sitten myös meidän kotipalvelun tällainen taukotupa, eli ne kodinhoitajat, kotisairaanhoitajat, jotka ovat sillä alueella, niin he käyvät vaatteita vaihtavassa, he käyvät kirjaamassa, niin heille on uudet tilat vuokrattu sieltä Tekun Lapran vanhoista tiloista, ja he ovat siinä vuoden, koska heille on jo suunniteltu, että heti kun me saadaan kaupungin sairaalan remontti valmiiksi, niin sinne tulee sitten nämä uudet taukotilat. Eli näin on järjestetty asukkaiden asiat. Sitten sen jälkeen meillä tämä henkilöstö. Siellä on henkilöstöä tällä hetkellä 38, ja kun vanhuspalveluissa on ollut tilanne vähän epäselvä, me ei olla vakituisia paikkoja täytetty, vaan ne on sijaisilla, eli meillä on tällä hetkellä 34 avointa paikkaa. Kaikki voivat tehdä sieltä valintansa. Tänään on jo laitettu toivelistat, että jokainen voi valita sen, että haluaako mennä sinne diakonialaitokselle vai haluaako tulla meidän vanhuspalveluun näihin tiettyihin pisteisiin. Eli tällä tavalla, ja aikataulu on tosiaan se, että marraskuun aikana me yritetään, että kaikille löytyisi hyvä, asiallinen, turvallinen paikka. Selvä. Jatketaan näitä alustuksia. Otas Kari sun kanssa seuraavaksi. Kari Petäjä, siis SPR:n VS-toiminnanjohtaja. Ja tarkoitus on kertoa vähän siitä, että mikä on tämä turvapaikanhakijoiden kokonaiskuva tällä hetkellä ja mitä siellä vastaanottokeskuksissa tapahtuu. Hyvää iltaa kaikille. Tuossa kaupunginjohtajan alustuksessa kuultiinkin jo tämänhetkinen tilanne, ja siitä ei tarvitse varmaan kenellekään kertoa. Tänään tosiaan 20 000 turvapaikanhakijaa rajaa meni rikki Suomessa. Punaisen Ristin kannalta, kun me katsotaan tätä tilannetta, missä me ollaan tekemässä töitä tällä hetkellä, niin EU-maihin on tullut tammikuun ja syyskuun aikana noin 1,1 miljoonaa turvapaikanhakijaa. Kuitenkin siellä, missä me pääsääntöisesti tehdään töitä, eli Lähi-idän alueella, Syyrian naapurimaissa, niin on 4,5 miljoonaa turvapaikanhakijaa edelleenkin meidän pakolaisleireillä ja UNHCR:n ylläpitämissä leireillä, ja se valtava massa on edelleen siellä paikalla, eli ne kaikki eivät ole siirtyneet, eivätkä ole tulossa toivottavasti Eurooppaan. Eniten turvapaikanhakijoita on maittain Turkissa, 1,9 miljoonaa henkilöä. Libanonissa 1,1 miljoonaa, Jordaniassa 630 000, Irakissa 250 000, Saksassa 230 000 ja Ruotsissa 75 000. Ja toivottavasti tähän saadaan jonkinnäköinen järjestys, miten EU-alueelle tullaan ja täällä henkilöitä rekisteröidään. Suomi on hyvä mallimaa tässä järjestelykeskuksen osalta, mikä on Tornioon perustettu, ja sitä ovat muut maat käyneet katsomassa ja miettimässä, miten heidän omalla alueellaan voitaisiin rakentaa samalla järjestelmän. Kysymys on lähinnä siinä, että saadaan Suomeen tulleet henkilöt rekisteröityä, jotta me tiedetään, ketä täällä Suomessa on, ja sitten voidaan heidän asiansa ottaa tutkittavakseen, että ansaitsevatko ja saavatko he sen turvapaikkapäätöksen, mitä he ovat tulleet täältä hakemaan. Ja se on taas viranomaisten tehtävä hoitaa se kuvio kuntoon. Punaisen Ristin rooli tässä ketjussa on auttaa näitä ihmisiä. Me autetaan viranomaisia selviytymään niissä tehtävistään, mikä heille kansainvälisen lain ja Suomen perustuslainkin mukaan niin kuin kuuluu, ja lain mukaan niin kuin mennään eteenpäin. Ja tällä hetkellä
Suomessa Punaisen Ristin ylläpitämissä vastaanottokeskuksissa sijaitsee 75% näistä turvapaikanhakijoista, eli me ollaan majoitettu nyt 11 000 Suomeen tullutta hakijaa, ja hyvässä yhteistyössä kuntien ja yritysten kanssa näitä paikkoja etsitään koko ajan. Suomeen tulee noin 250-400 henkeä tällä hetkellä vielä maahan joka vuorokausi, ja heille täytyy löytyä jonkinnäköinen katto pään päälle, jotta heidän asiansa voidaan ottaa esille ja käydä se lävitse. Pääsääntöisesti meille tulee tällä hetkellä Irakista turvapaikanhakijoita. Somalia on toiseksi suurin kansallisuus siellä, Afganistan kolmantena. Ja nämä on tietysti niitä alueita, missä niin kuin tämä kriisi on taas kevään ja syksyn aikana niin kuin eskaloitunut entistä vakavammaksi ja kohdistuu siviileihin. Nämä henkilöt hakeutuu aika pitkälle niille alueille, niihin maihin, mistä heillä on jo entuudestaan tietoa, missä heillä on mahdollisesti ystäviä, sukulaisia, tuttuja, jonka kautta niin se tieto tulee. Ja se varmaan selittää myös irakilaisten suurta osuutta Suomeen, että Suomi on heille aika tuttu maa verrattuna vaikka syyrialaisiin, jotka pääsääntöisesti jäävät Ruotsin puolelle. Tällä hetkellä Harjavalta oli Satakunnassa ensimmäinen vastaanottokeskus, joka perustettiin tuossa, ja siihen meille tuli pyyntö kesäkuussa tuli pyyntö ruveta etsimään tiloja ja paikkoja Maahanmuuttoviraston pyynnöstä, ja elokuussa saatiin Harjavallasta vastaanottokeskus niin kuin työn alle, ja elokuun viimeisinä päivinä otettiin ensimmäiset asukkaat sinne sisälle. Siellä on tällä hetkellä 255 turvapaikanhakijaa. Kokemäelle ollaan majoitettu Pietkäjärven vapaa-ajan keskukseen 100 turvapaikanhakijaa, ja Junnilassa on 50 turvapaikanhakijaa, ja huomenna Kokemäen vastaanottokeskukseen ammattioppilaitoksen yhteydessä olevaan vanhaan asuntolaan tulee varmaankin 50 turvapaikanhakijaa lisää. Ja sitten on vielä tämä Pihlajalinnan osoittama yksityinen keskus, joka on Kokemäellä tulossa myös niin kuin käyttöön. Eli Kokemäen alueella on tällä hetkellä noin 250 turvapaikanhakijaa, että siellä ehkä Harjavallan lisäksi on niin kuin suurimmat nämä Satakunnan keskukset. Punaisen Ristin kannalta maakunnittain kun katsotaan, niin Satakunnassa on kuitenkin vielä kolmanneksi vähiten maahanmuuttajia ja turvapaikanhakijoita, eli me ollaan Savo-Karjalan ja Länsi-Suomen kanssa niin kuin pienempiä alueita tällä hetkellä vielä majoittamisessa, mutta suhteessa asukaslukuun ollaan ihan samalla tasolla kuin muutkin Suomen maakunnat on, ja siinä mielessä niin kuin asia ei ole meillä niin kuin vähempää kuin muuallakaan, vaan suhteellisesti katsottuna niin olemme samassa tasossa kuin kaikkialla muuallakin Suomessa ollaan näiden turvapaikanhakijoiden kanssa. Liinaharja on tullut Porin kaupungin taholta esille, kun ollaan kyselty. Me ollaan myös sitä soittokierrosta ruvettu tekemään jo heinä-elokuussa, että mistä löytyy tiloja, kun sitä on meiltä pyydetty. Ja silloin Porin kaupunki on vastannut, että Liinaharja voisi olla yksi kohde. Ja kaupunginhallitus on nyt tehnyt sen päätöksen ja tarjoaa sitä Maahanmuuttovirastolle, ja se neuvottelu käydään vielä Maahanmuuttoviraston kanssa, että miten se onnistuu ja toteutuuko se sinne. Ja meidän ajatuksena on, että Liinaharjaan voitaisiin sijoittaa 250-300 turvapaikanhakijaa, jos se tulee toteutumiseen. Ja siitä tulee tämmöinen omatoiminen keskus, eli sinne tehdään rakennusmuutoksia niin, että ne asukkaat pystyvät tekemään itse ruokansa ja pesemään pyykkinsä ja hoitamaan itsensä. Se palvelu, mitä me heille annetaan, niin on kuiva ja lämmin tila ja sitten ohjauspalvelu, suomen kielen koulutusta, kulttuurin koulutusta, vapaa-ajan toiminnan ohjausta ja tähän Suomessa arkeen selviytymisen ohjausta ja opastusta. Noin 20-25 työpaikkaa tulee Liinaharjaan, ja jos nämä asiat menee niin kuin eteenpäin, niin kuin näyttää hyvässä tahdissa, niin mä luulen, että tämä rekrytointi aukeaa meillä ensi viikon aikana ja ruvetaan hakemaan uusia työntekijöitä. Satakunnassa ei ole vastaanottokeskusta ollut. 2009 ja 2010 jouduimme perustamaan edellisen kerran hätämajoitusyksiköt Kokemäelle. Se opetti meitä aika paljon, että nyt otettiin pikkusen varautua, minkä mennään, ja mä olen tosi iloisesti yllättynyt, että kun meidän Harjavallan vastaanottokeskuksen työpaikat oli auki, niin meille tuli lähes 500 työhakemusta, joista on sitten valikoitu tällä hetkellä, tai työsopimus tehty noin 20 henkilön kanssa, ja
Ja sitä joukkoa katsotaan edelleenkin, että miten saadaan nämä muut hätämajoitusyksiköt toimimaan ja henkilöitä palkattua töihin ja selviydytään tästä tilanteesta. Mutta se meidän rooli on tässäkin tukea valtion viranomaisia, kuntien viranomaisia selviytymään tästä tehtävistä, ja kiitos siitä meidän runsaalle vapaaehtoisjoukolle, jotka ovat tulleet mukaan tähän talkoisiin. Et meillä on tullut elokuun jälkeen 150 uutta vapaaehtoista mukaan tähän monikulttuurisuustyöhön nimenomaan Satakunnassa, ja valtakunnallisesti niitä on tullut yli 5000. Et se osoittaa myös, että niin kun ihmisillä on halu auttaa silloin, kun se tarve on sitä tehdä, ja olla mukana tässä työssä. Kiitos tästä. Vastaan kysymyksiin. Selvä. On siis Kari Petäjä. Otetaan seuraavaksi Hans Vuoti, ylikomissaario Lounais-Suomen poliisilaitokselta. Varautuminen ja valvonta. Alusta siitä vähän ja sitten sen jälkeen päästään kysymyksiin, vai halusitko sä Toni vielä sitten? Selvä. Mutta Hans, ole hyvä. Joo, iltaa vaan kaikille. Olen tosiaan Hans Vuoti ja työskentelen tällä hetkellä Varsinais-Suomen puolella järjestyspoliisin päällikkönä. Mulla on vakituinen virka täällä Satakunnan päässä järjestyspoliisin päällikkönä, että olen siellä tehtävä kierros puolen vuoden ajan ja olen tietenkin perehtynyt tänä aikana, kun olen nyt Turussa ollut, niin siellä olevaan tilanteeseen. Jos miettii niin poliisin näkökulmasta näitä asioita, niin tietenkin oleellista on, että tämä maahantulo on hallittu, ja nyt kun tuonne Tornioon perustettiin se järjestelykeskus, niin se maahantulo on oikeasti ollut hallittu, että ne henkilöt, jotka maahan tulee, ne rekisteröityy suurin osa, ja silloin tiedetään, ketä täällä maassa on. Et meidän näkökulmasta tietenkin ongelmana oli siinä alkuvaiheessa, kun tämä järjestelykeskus tuli, että ei tiedetty välttämättä, ketä täällä on. Valtaosa tänne Suomeen tulleista turvapaikkahakijoista on nyt pystytty rekisteröimään. Se, että onko kaikki henkilöt ihan oikeasti niitä, joiksi he itsensä kertoo, niin siitä ei tietenkään pysty ihan takuvarmasti sanomaan. Mutta se on pääasia, että tiedetään ainakin, keidän heidän pitäisi olla. Jos miettii tällä tavalla niin kuin Poria ja sen turvallisuutta, niin tietenkin me itse luodaan se ilmapiiri täällä, että kummonen se on ja kummoiseksi me koetaan se turvallisuuden tunne sillä alueella, että jos me nähdään peikkoja ympäri noin kaupunkiin, niin varmaan se vaikuttaa siihen turvallisuuden tunteeseen. Jos miettii Turku, missä niin kuin väestöstä 8% on maahanmuuttotaustaisia, ja ottaa huomioon se, että kuinka paljon siellä tapahtuu rikoksia, niin tämä turvapaikanhakijoita, niitä on tosi paljon tuolla Turun seudulla, niin rikollisuus ei ole muuttunut mihinkään suuntaan. Se ei ole kasvanut, mutta ei ole kyllä vähentynytkään. Tosiasia on tietenkin, että näiden ulkomaalaistaustaisten keskuudessa rikollisuus on normaali korkeampi, mutta varmaan johtuu siitä, että tämä kotoutuminen ja syrjäytyminen on heidän keskuudessa normaalia suurempaa. Varmaan suomalaisista, jotka on syrjäytynyt, niin riski varmaan sitten tehdä erinäköisiä rikoksia, joilla meidän asiakkaana ja eri yhteiskunnan asiakkaana niin varmaan aina kasvaa. Mutta niin kuin sanottu, niin tänne nyt tulee, mitä Petäjä äskettäin sanoo, niin näillä haavaa niin 250-300 turvapaikanhakijaa ja niin kuin kaupunginjohtaja tuossa sanoi, niin meidän yhteiskunnan velvollisuus on heitä ottaa vastaan. Poliisin tehtävänä tosiaan tällä alueellisesti, niin me vastataan siitä yleisestä järjestyksestä ja turvallisuudesta ja tutkitaan totta kai kaikki rikokset, oli sitten kantaväestön mahdollisesti tekemiä tai sitten jos on ulkomaalaisten tekemiä, niin yhtä lailla ne tutkitaan. Se, mistä itse on tällä tavalla niin kuin huolestunut, on tietenkin tämä kiristynyt ilmapiiri, että tämmöistä vastakkainasettelu kantaväestöjen ja turvapaikkahakijoiden välillä on hiukan kasvanut, että se on tietenkin huolestuttava piirre. Mutta en puhu pidempään, vaan toivon, että jokainen esittää niitä kysymyksiä, jokaisella, jolloin on niin tarve esittää kysymyksiä, saa siihen mahdollisuuden, ja toivon myös niitä kriittisiä kysymyksiä, että sitä varten te täällä olette. Hyvä. Kiitos Hans, kiitos kaikki alustajat. Toimitaan siis seuraavanlaisesti. Aina jos jotain kysyttävää tulee, kun kysyttävää tulee toivottavasti, niin kättä ylös. Täältä on 2 henkilöä tuo sinne mikrofonin. Ja tietysti hyvin tapoihin kuuluu esitellä myöskin itsensä, mutta ei se nyt ihan pakollista ole. Hyvien tapojen mukaista. Täältä vastataan sitä mukaan, kun kysymyksiä tulee. Oliko meillä, vai missä oli ensimmäinen kysymys? No niin, ole hyvä.
Hyvää iltaa kaikille, olen Ari Ilen ja haluan tällaisen asian ensimmäiseksi tältä poliisilta, että ei ole mitään niinku vaaraa, mutta kuinka paljon poliisit on tutkinut näiden maahanmuuttajien tai tulijoiden matkalaukkuja, että onko poliisi tutkinut missään vaiheessa niitä, että kuinka paljon tulee esimerkiksi laittomia aseita tänne tai jotain muuta vastaavaa? Mulla on lisää kysymyksiä muillekin, että jos hän vastaa nyt. Joo, ihan lyhyesti tuohon, että totta kai kun ne, niin kuin mä sanoin, että oleellista poliisin näkökulmasta, että se maahantulo on hallittu. Silloin kun tiedetään, että ne tulee tuolta esimerkiksi Tornion kautta, niin totta kai ne niin tutkitaan, ettei tänne mitään niin laittomia välineitä tule tänne maahan. Siis matkalaukut on tutkittu vai? No kyllä ne siellä niin kuin tutkitaan tuolla Torniossa, että jos siellä niin kuin, kun rajavalvontaa tehdään sillä tavalla, kun ne tulee maahan, niin totta kai niin kuin tutkitaan siellä. No niin, selvä. Uskoo kuka uskoo. Oliko sulla vielä joku toinen kysymys, että päästetään muutkin ääneen? Mulla on kysymys siitä, että Porin kaupunginjohtajalle, että minkä takia te pidätte, no tietysti ittenne pidätte ja näitä irakilaisia tärkeämpänä kuin porilaisia, mutta eikö te ole valittu sen takia vaaleilla, että pidätte porilaisten asioista huolta? Porilaiset vanhemmat jää porilaiset vanhukset jää lailla laitospaikkaan, ne hääretään muualle, että saadaan irakilaisille joku paikat, raapäille miehille, mikä ei tule koskaan kotiutumaan Poriin, vaan 3 vuoden päästä Pori maksaa niitäkin laskut, että 3 vuotta maksaa valtio, mutta sen jälkeen maksaa Pori. Aino-Maija Luukkonen, ole hyvä, vastaa. Joo, Terttu Nurman kertoi äsken siitä, että vanhukset saavat nyt paremman hoitopaikan, minkä Liinaharja pystyy tarjoamaan. Ja se varmasti jokainen ymmärtää, joka on käynyt tuolla Liinaharjan kiinteistössä, että se ei ole enää ajanmukainen. Ja kun mainitsitte, että tänne tulee irakilaisia ja raavaita miehiä, niin ainakin sinne Junnilan hätämajoitusyksikköön on tullut nimenomaan lapsiperheitä, ja me olemme toivoneet myöskin maahanmuuttovirastolta, että myöskin Liinaharjan kiinteistöön tulisi lapsiperheitä. Just sen takia, että esimerkiksi Polin kaupungin koulujärjestelmässä on totuttu maahanmuuttajalasten koulutukseen. Eli Toni, joka on täällä, niin hän tietää, että Itä-Porin koulussa, ja täällä on myös Kaarisillan koulun rehtori, niin täällä on todella mittavaa kokemusta maahanmuuttajalasten valmistavasta koulutuksesta ja heidän kotouttamisestaan. Et jo senkin takia kaupunki on toivonut, että tänne tulisi nimenomaan lapsiperheitä. Ja mä toivon, että Maahanmuuttovirasto kunnioittaa sitä kaupungin toivomusta. Selvä. Haluatko Toni sanoa tähän väliin puoli puhetta näistä? Täällä on tosiaan siis Toni Ranne, myöskin rehtori, joka on tehnyt maahanmuuttajalasten kanssa töitä useamman vuoden. Joo, kyllä. Eli tosiaan 9 vuoden kokemus maahanmuuttajalasten opetuksesta ja rehtorina toimimisesta, ja se tärkein kokemus on ehkä se, että lasten kotoutuminen nopeutuu ja paranee merkittävästi koulun välityksellä, ystävien saanti sieltä, harrastusten saanti sieltä, ja muutenkin just se, että perheet kokee koulun semmoiseksi keskeiseksi paikaksi. Selvä. Siellä on seuraava kysymys, ole hyvä. Juu, Anssi Salmi. Mun mielestä Liinaharjan vanhainkoti ei ole infraltaan paras ratkaisu. Ehkä jos meidän pitää ottaa turvapaikanhakijoita, niin voitaisiin ajatella Lattomeren koulu esimerkiksi tai Mäntyluoto, mutta nehän on nuijittu tänään jo läpi kaupunginhallituksen kokouksessa. Bravo. Sitten aiheeseen poliisille, eli Helsingin poliisille on lyhyen ajan sisällä tullut rikostutkintaan pahoinpitelyä, näpistyksiä, laittomia uhkauksia, taskuvarkauksia ja seksuaalista häirintää, joka on kohdistunut teinityttöihin. Lähes kaikissa tapauksissa rikoksista epäillään Suomen turvapaikanhakijoina tulleita irakilaismiehiä.
Eli mikä on Porin poliisin resurssitilanne? Meinaatteko tältä pohjalta lisätä resursseja? Ja sitten toinen kysymys siihen jatkoon, niin tämmöisiä niin kuin partioita ollaan jo, kansan katupartioita ollaan jo perustamassa. Mitä te sen asian näette? Niin, perustettu jo. Mä joudun hiukan sillä tavalla niin kuin Lounais-Suomen poliisilaitoksen näkökulmasta niin kuin asiaa niin kuin toteamaan, niin kuin mä sanoin, niin Lounais-Suomen poliisilaitoksen alueella on kohtalaisen paljon turvapaikanhakijoita ja se ei ole meidän tilastoissa näkynyt. En osaa sanoa, minkä takia Helsingissä on tämmöistä ollut, että siitä täytyy melkein Koskimäen Ilkalta tarvitsisi kysyä, että mikä se todellinen tilanne on. En voi, niin kuin, ei varmaan kukaan poliisi ei sitä niin kuin kiellä, etteikö tämän asian myötä tule tiettyjä lieveilmiöitä. Ja niin kuin mä sanoin, niin varmaan näiden ulkomaalaistaustaisten keskuudessa niin kuin mahdollisen rikoksen tekoon, niin he on niin kuin hiukan yliedustettuna kantaväestöön verrattuna. Sitten jos kysyt katupartiointia, niin kyllä poliisin tehtävä vastata tästä yleisestä järjestyksestä ja turvallisuudesta, että me huolehditaan siitä ja mitään katupartiointia ei ole niin kuin tavallisten kansalaisten aiheellista lähteä tekemään. Otetaan seuraava kysymys sieltä takaa, siellä oli käsi ylhäällä. Juhola Johanna, hei, ja tämmöisen yläasteikäisen tyttären äitinä olen kovinkin huolestunut nuorten tyttöjen turvallisuudesta. Ja näin ollen kysyisinkin, että millaisia kasvatusohjeita annan lapselle kotona, mitä koulu kertoo, koska meillä nyt valitettavasti on vielä viime keväältä ikävä muisto näistä, mihin nuoret teinisuhteet voi päättyä ulkomaalaistaustaisen kanssa. Että haluaisin tietää, että miten ohjeistan lastani kotona turvallisuusasioista ja näistä asioista. Kuka haluaa vastata? Kari Petäjä. Kyllä tämä huolen ymmärrän oikein hyvin ja siihen pyritään vastaamaan sillä, että niin kun me tehdään hyvää yhteistyötä koulun kanssa ja koulun opettajien kanssa. Meillä on asiantuntijoita, jotka pystyvät tulemaan mukaan niiden koulutunneille ja käymään sitä keskustelua oppilaiden kanssa siitä, että miten tämmöinen niin kun ulkomaalaiset ihmiset kohdataan ja heidän kanssaan asioidaan. Ja toinen puoli on sitten se, että niin kun jokaisen turvapaikkahakijan kanssa, kun se tulee tänne, niin se ensimmäinen keskustelu on siinä, että missä maassa he ovat ja millaiset säännöt ja toimintatavat täällä on ja käydään sitä kulttuuria lävitse ja minusta ihmiset pitää kohdata kuitenkin ihmisinä ja katsoa sillä tavalla niin kuin avoimesti ja kohdella heitä samalla tavalla kuin muitakin kansalaisia ja jatsien aikaan kävellä vastaavia ulkomaalaisia, että ei ennakkopelkoa ei kannata lietsoa siihen nuorisoon, vaan käydä niitä asioita lävitse, että mitkä niin kuin saattaa tulla vastaan ja mitkä pelottaa. Ja tätä vuoropuhelua ruvetaan käymään koulujen opettajien kanssa ja haetaan niitä keinoja ja välineitä, millä me saadaan sitä tietoa menemään eteenpäin. Haluaako tähän joku muu vielä jatkaa tähän äskeisen kysymykseen? Tuohon edellisen kysyjälle, joka mainitsi näistä Lattumeren ja Mäntyluodon kouluista, niin tosiaan se kuvastaa sitä, että miten tämä tilanne koko ajan eskaloituu. Eli sen jälkeen, kun tämä liinaharjakysymys on tullut esille, niin meille tuli yhteydenotto yksityisestä yrityksestä, joka Maahanmuuttoviraston toimeksiannosta etsii yhä lisää tiloja turvapaikanhakijoille täältä Porista. Ja sen takia kaupunginhallitus teki tänään talousarviokokouksen yhteydessä päätöksen siitä, että kartoitetaan tiloja. Meillähän on vapaana olevia tyhjentyneitä koulutiloja, on siellä Lattumerellä, Mäntyluodossa, Pihlavassa ja Puinnintiellä myöskin. Et mun mielestä tämä on ehkä se kuva, joka on syntynyt, niin joudutaan tekemään ripeitäkin päätöksiä, mutta tämä johtuu ihan tämän turvapaikanhakijoiden määrän lisääntymisestä. Selvä. Oliko Hans Vuoti sulla vielä tähän äskeiseen kysymykseen? Siellä oli seuraava kysymys ja sitten täällä edessäkin oli käsi pystyssä, että jos tänne tuot myöskin mikrofonia. Joo, eli Markus ja
pyydettiin kriittistä puheenvuoroa, nyt tulee sitten kriittistä puheenvuoroa. Eli mä en ymmärrä sitä, kun ensinnäkin mä otan heti kiinni siihen, kun täällä puhutaan siitä, että kaikki tulee sotaa, pakoa ja niin edelleen. Että se ei todellakaan pidä paikkaa. Se esimerkiksi Albaaniasta on kokonaisia kyliä lähtenyt tänne puhtaasti elintason perässä. Albaaniassa ei ole mitään sisällissotaa eikä mitään muutakaan syytä, miksi sieltä täytyisi tänne tulla. Et muistakaa ihmiset se, että tätä perustellaan Syyrian sodalla. 2% kaikista turvapaikkahakijoista Syyriasta, ketä tulee Suomeen. Muistakaa tämä. Sitten se syy, miksi Irakista tulee nyt ihmisiä kauheita määriä, on se, että pääministeri Sipilä menee tyhmyyttään ilmoittamaan, että hän antaa oman talonsa turvapaikkahakijoiden haltuun. Tämän jälkeen internetissä kanavat laulaa ja ihmiset kirjoittaa toisille, että tulkaa Suomeen, sieltä saa muita Pohjoismaita helpommin turvapaikan. Suomi todennäköisesti kiristää nyt näitä käytäntöjä, mikä on ihan hyvä asia, että saadaan täällä jossain vaiheessa loppumaan tämä homma. Mutta sitten mä haluaisin sanoa sen, että minkä takia mä esimerkiksi olen erittäin kriittinen tähän tilanteeseen. Syy on se, EUn ulkorajat vuotaa, tänne tulee laittomasti Välimeren yli jatkuvasti porukkaa. Ja se, jos tässä toimittaisiin niin kuin Australia on toiminut, eli käännytettäisiin ne takaisin, tuhottaisiin ne salakuljettajalaivat, niin tätä liikennettä ei olisi. Ja sitten EU:ssa näiden ihmisten annetaan kävellä valtiosta toiseen, ja he saa itse päättää, että mihin he menee. Niin tämä on ihan kestämätöntä politiikkaa. Kuinka monta tuhatta ihmistä Suomeen pitää ottaa ennen kuin täällä todetaan jotakin, ja todetaan, että ei me oteta enää. Ja niin kuin sisäministeri Orpo on aivan kädetön äijä. Halla-aho pitäisi hakea Brysselistä sisäministeriksi siihen. Mä en ymmärrä Orpon toimintaa. Hänet kysytään haastattelussa, että mitä sit Suomi tekee, jos tän tulee 50 000 turvapaikanhakijoita. Hän pyörittelee silmiä, en mä tiedä. Hyvä puheenvuoro, mutta oliko sulla kysyttävää? Joo, se kysymys on se, mulla on oikeastaan 2 kysymystä. Toinen menee ehkä kaupunginjohtajalle, kun täällä nyt ei ketään hallitusten edustajia vastaamassa tähän kysymykseen. Osaatko sä vastata, että kuinka monta 10 000 ihmistä pitää ottaa Suomeen ennen kuin todetaan, että nyt Suomi on täys? Meillä on kiintiöpakolaisjärjestelmä, jota nostamalla me voitaisiin ottaa tänne ihmisiä. Silloin he olisivat todellisia pakolaisia. Silloin karsiutus nämä elintason perässä tulijat. Sitten poliisille, jos tänne tulee ihmisiä, tänne tuli silloin alussa, ennen kuin tämä järjestelykeskus perustettiin, tänne tuli ihmisiä, mistä me ei mitään tietoa, että missä he on nyt. Mitä poliisi aikoo tehdä, että nämä ihmiset saadaan ulos maasta? Ja sitten kun näitä kielteisiä päätöksiä aletaan jakamaan, niin miten poliisi aikoo varmistaa sen, että nämä ihmiset myös poistetaan täältä, koska sekään ei ole onnistunut tähän mennessä hyvin. Aloitatko sä, Hans? Se verran tuosta rajavalvonnasta, että vaikka Suomi laittaisi rajansa kiinni ja tänne henkilö tulee tuonne rajalle ja ilmoittaa, että hän haluaa hakea turvapaikkaa, niin Suomeen on otettava henkilö vastaan. Toivottavasti ei huudeta kauheasti väliin, että ihmiset, jotka haluaa kuulla mun vastauksen, niin kuulee sen. Mitä tulee näihin henkilöihin, jotka on mahdollisesti laittomasti maahan tullut, niin poliisia tekee jatkuvasti tämmöistä tehostettua ulkomaalaisvalvontaa. Eilen asiasta raportoitiin, mitä Lounais-Suomen poliisilaitoksen alueella on asian eteen tehty, että mehän tehdään valvontaa sellaisissa paikoissa, missä ulkomaalaisten oletetaan, tai missä heillä on niin kuin tapana oleskella, ja siellä sitä ulkomaalaisvalvontaa tehdään. Nämä henkilöt poistetaan, että poliisihan ei karkota ketään, että se on maahanmuuttovirasto, joka tekee sen karkotuspäätöksen. Poliisi osallistuu tähän turvapaikkatutkinnan tekemiseen osaltaan, minkä jälkeen maahanmuuttovirasto tekee sen päätöksen, mitä henkilön kanssa tehdään. Että se on kohtalaisen pitkä prosessi, että mitään pikakäännytyksiä ei ole olemassa, että vaikka jossain saatetaan puhua pikakäännyttämisestä. Että henkilö voidaan käännyttää rajalla takaisin tulomaahan, mikäli hänellä ei ole maassaoloedellytyksiä, mutta jos hän ilmoittaa siellä rajalla, että hän hakee turvapaikkaa, niin sitä henkilö ei voi käännyttää, vaan henkilö otetaan vastaan ja hän menee sen turvapaikkaprosessin läpi. Selvä. Oliko siihen toiseen kysymykseen Aino-Maija Luukkonen? Kysymys oli osoitettu lähinnä maan hallitukselle ja valitettavasti mä en voi kommentoida. Joo, mulla ei ole valitettavasti mandaattia vastata tähän, että mä huolehdin niistä. Ei siinä osaa kukaan vastata siihen kysymykseen.
Hei, otetaan rauhassa, hei, jokainen pääsee ääneen, joka nostaa käden ylös. Ja hei, ihan oikeesti, että saadaan tästä joku keskustelu aikaan, niin käsi ylös ja sitten keskustellaan, ettei ne välivuodot. Siellä on seuraava kysymys. Ota mikkiikin. Ei se varmaan oikein kuulu, ota vaan se mikki. Selvä, nyt kuuluu. Okei, kiitos. Mun nimi on Jaakko Puurunen, mä oon täällä asunut ikuisuuden täällä Länsi-Porissa käytännössä koko elämäni, ja toki tämä asia on ollut kuuma keskusteluaihe. Ja kaikki henkilöt, kenen kanssa mä olen keskustellut, ovat olleet yhtä mieltä asiasta. Nyt mä haluaisin, että yleisölle esitettäisiin semmoinen kysymys, että käsi ylös, ketkä on puolesta, ja käsi ylös, ketkä on vastaan. Voisiko juontaja vetää tämmöisen? Se onnistuu ihan hyvin, olkaa hyvä. Onko se, siis kysymys on tästä Liinaharjan vastaanottokeskuksesta? Nimenomaan, juu, Liinaharja. Ja nimenomaan nämä paikalliset ihmiset täällä. Jos siis panelisteille tämä käy, niin voidaan tehdä tämä asia. Ketkä on sitä mieltä, että se vastaanottokeskus on ok, käsi ylös? Ketkä on sitä mieltä, että ei? Tämä on toimittu, tämä asia on tehty. Haluatteko kommentoida jollain tavalla tätä asiaa? Otetaan seuraava kysymys. Täällä oli, hei, edessä oli seuraava kysymys. Ei ole ihan kaikki kyllä. No niin, hyvää iltaa kaikille. Minun nimeni on Anne-Liina Maa ja olen porilainen kaupunginvaltuutettu ja olen sen lisäksi myös opettaja. Ja vähän täytyy sanoa, että hämmästyneenä kuuntelen sitä tyyliä, millä täällä on puheenvuoroja käytetty. Että mä uskoisin, että me voidaan ihan rauhallisesti tästä asiasta keskustella, ja tämä on hirvittävän tärkeä asia. Keskustelemme ihmisistä, niiden ihmisten kohtalosta, jotka lähtevät omasta kotimaastaan pakoon etsimään turvaa muualta, ja miten me porilaiset haluamme heidät vastaanottaa. Todellakin viime aikoina, täällä on puhuttu, että viime aikoina on ollut vähän semmoinen pelottava ilmapiiri Suomessa. Ja mä oon samaa mieltä, mutta mä katson täällä kahta fiksua, upeata naista, maahanmuuttajanaista, ja mua ei pelota yhtään katsoa heitä. Mutta sen sijaan, niin, kun mä jätin auton tuohon koulun eteen ja mua hiukan erikoinen ryhmä oli siellä vastaanottamassa, ja tuolla näkyykin tämä samainen herra, joka oli peittänyt kasvonsa tuommoisella mustalla hupulla, niin se tuntui musta hieman semmoiselta pelottavalta ja epäasialliselta. No niin. Ja sitten vielä yksi asia, mitä mä haluaisin sanoa, niin kun puhutaan näin vakavista asioista, niin mun mielestä silloin kannattaisi aina olla sitten keskustelussa mukana niin ihan selvinpäin, että kaikki ei ole nyt tässä tilaisuudessa sitä muistanut. Oliko sinulla jotain kysyttävää? Mulla ei ollut kysyttävää, mulla oli vaan kiitettävää. Kiitoksia kaikille, että olette tulleet tänne. Ja tämä keskustelu on tärkeä ja täällä on pakko olla tilaa kaikenlaisille mielipiteille. Me ajattelemme eri tavalla, mutta se ei ole hirveän kamala asia, vaan kyllä tähän maailmaan mielipiteitä mahtuu, mutta kunhan pysytään nyt vaan asialinjalla ja yritetään keskustella rauhallisesti. Selvä, otetaan sieltä seuraava kysymys. Iltaa, olen Juha Salo ja kysyisin seuraavaa. Eli vanha appiukko asuu siinä naapuritalossa ja toi mikä tämä YH-talot, niin no ilmeisesti kans siirretään nyt sit, että se väkitarvii siirretään sieltä pois kasvaa. En tiedä, osasiko kertoa oikein tätä kysymystä. Lähinnä tarkoitan Liinaharjan vanhan kodin vieressä vanhusten talo, joka on YH-asunto. Ja äsken kun lähdin kotoa luin lehdestä, että siellä on niinku tämmöinen tilanne, että YH-asunnot laitetaan myös tähän siirtolaisjuttuun. Onko näin? Aino Luukkonen vai? Sitä Liinaharjan vanhainkodin vieressä olevaa
senioriasuintaloa, ei sitä olla mihinkään siirtämässä eikä sen asukkaita. Eli hyvässä yhteisymmärryksessä on keskusteltu henkilöiden kanssa, jotka vastaa siitä talosta. Ja jos te nyt olette tiedotusvälineistä lukeneet, niin mainitsin tuosta Lattomeren koulusta ja Mäntyluodon koulusta ja Pihlavan koulusta, että kartoitetaan, niin me myös kartoitetaan sitä, että kuinka paljon on tyhjänä olevia vuokra-asuntoja tällä hetkellä, että voidaanko niihin tyhjinä oleviin vuokra-asuntoihin sijoittaa lapsiperheitä. Eli tässä ei saako keskeyttää? Eli semmoinen, että tuo kuitenkin siinä on aika pieni piha, jos siihen tulee 250-300 henkeä asumaan, niin aika täyttä rupeaa olemaan piha-alueella. Ja siinä on kuitenkin vanhuksilla ollut tapana olemaan pihassa aika paljonkin, ketä naapuritalossa asuu. Me on luvattu heille, että me siinä on se parkkipaikka edessä ja sitten siinä on se senioritalon edessä oleva parkkipaikka, että me merkitään se sillä tavalla tai erotetaan se, että se on selvästi sen senioritalon parkkipaikka. Okei, tämä oli aika veikeä. Kuitenkin 250 henkeä. No, selvä. Siinä on varmaan poliiseillekin hommaa sitten. Otetaan seuraava kysymys. Kiitos. Terve. Tässä ollaan ihmetelty, että mitä tämä kaikki niin sit maksaa. Että eurot pöytää, että kuinka paljon yksi pakolainen nyt sit, kun tulee tänne keskukseen, niin mitä se maksaa? Ja mikä on Porin kapasiteetti, että tuleeko tämän 5 000, 10 000, koska nostetaan kädet pystyyn, että nyt riittää, että ei me voida ottaa enempää, kun tuntuu, että tämä ei niin lopu lainkaan. Selvä. Onko se Kari Petäjä, tiedätkö näistä euroista? Nämä eurot mitä turvapaikkahakijan majoitus maksaa ja nämä pakolliset palvelut, mitä lain mukaan me heille niin kuin annetaan, justiin katsoin tänään Ylen kokoamaa tiedotetta, missä maahanmuuttovirastot on haettu nämä hinnat esille, ja siellä on tämmöinen hinta kuin 43 € per asukas per vuorokausi. Ei kysytty Yleltä vaan kaupungilta. Jos teet varmaan laskelmat tehnyt, mitä tämä maksaa? Tämä maksaa 43 € per Suomessa asuva turvapaikanhakija per vuorokausi. Maksaa sosiaaliturvaa. Se maksaa teille. No niin, tällä hetkellä. 43 €. Tällä hetkellä. Kuunnellaan mitä hän on sanottava. Kun henkilö tulee Suomeen hakee turvapaikkaa, niin siitä hetkestä saakka hänen kulunsa menee valtion maksatusjärjestelmän kautta, eli maahanmuuttovirasto hoitaa heidän kulunsa siihen saakka, kun he saavat joko laillisen turvapaikkapäätöksen tänne Suomeen tai he saavat sitten kielteisen päätöksen. Niin siihen saakka se menee maahanmuuttoviraston kustantamana se koko toiminta niin kuin lävitse. Ja sitten vasta sen jälkeen, kun he saavat sen turvapaikkapäätöksen ja jos he päättävät jäädä Poriin, niin sitten se kääntyy niin kuin Porin kaupungin asukkaaksi ja silloin valtio ja Pori käy neuvottelun siitä, mitä se sitten sen jälkeen maksaa. Mutta niin kauan kuin he ovat turvapaikanhakijoita, heillä ei ole pakolaistatusta, niin kustannukset menee valtiolta. Oliko se toinen kysymys vielä, kuinka paljon Porin kaupunki voi turvapaikanhakijoita tulla? Eli kun ajatellaan, että tänne perustetaan vastaanottokeskus, niin Porin kaupunki vuokraa sen maahanmuuttovirastolle, joka maksaa siitä Porin kaupungille vuokraa. Eli se maahanmuuttovirasto on todellakin valtion virasto. Eli se ei mene kaupungin budjetista. Jos mä nyt voin pyytää, että kuuntelisitte, jännittää muuten niin, ettei pysty puhumaan. Ihan rauha vaan. Niin eli silloin kun on henkilöitä, jotka menee Porin kaupungin palvelujen piiriin, tarkoitushan tietenkin on, että lapset, oli he sitten päiväkoti-ikäisiä tai kouluikäisiä, niin he mahdollisimman pian menisivät sinne päiväkotiin tai kouluun, että he oppisivat suomen kieltä ja integroituisivat tähän yhteiskuntaan. Niin me saadaan valtiolta siitä korvausta. Joo, jos maltat kuunnella, niin täällä on meidän
alan asiantuntijoita, niin he kertovat, että kuinka paljon heistä saadaan. Ja sitten mitä tulee näihin aikuisiin, niin se on myöskin tärkeää, että he mahdollisimman pian oppivat sitä suomen kieltä. Että kyllä te varmaan ymmärrätte, että se, että jos ollaan jossakin metsän keskellä ja siellä ei ole mitään tekemistä muuta kuin potkia palloa tai seiniä, niin ihminen eristäytyy ja ei siitä varmasti niin helposti tule sitten suomalainen tulevaisuudessa. Niin sen takia myöskin aikuisten kannalta on tärkeää, että he pääsevät tekemään jotakin. Me tiedämme sen, että heillä on semmoinen 3 kuukauden aika, jona he eivät voi tehdä työtä. Mutta se ei silti estä sitä, etteikö heitä voida tavalla tai toisella aktivoida, osallistaa tähän yhteiskuntaan. Ja meillä on todella paljon erilaisia järjestöjä, joita tulen kutsumaan tuonne kaupungin talolle ja haluan yhdessä heidän kanssa keskustella siitä, että puhutaan nyt sitten vaikka martoista tai maatalousnaisista tai urheiluseuroista, että he voisivat näiden ihmisten kanssa tehdä yhteistyötä. Mä nyt toivon, että kun tänne Vähäraumallekin tulee porukkaa ja täällä on tuo urheilukenttä, niin pelattaisiin sitten vaikka jalkapalloa heidän kanssa ensi kesänä. Otetaan seuraava kysymys, siellä oli seuraava kysymys. Toni vastaa. Hei. Kauan? Joo. Hei. Kauanko kestää yhden maahanmuuttajan työllistyminen Suomessa? Kun täällä on nyt 400 000 työtöntä, romaanitkaan ei ole vielä työllistynyt, niin kauan tämä ruletti kestää? Kuka pystyy tähän vastaamaan? Voitko kysyä toisen kerran vielä, kun ei kuultu, kun täältä huudeltiin täältä etupenkistä? Onko laskettu, että kauanko keskimäärin kestää maahanmuuttajan työllistyminen, että hän alkaa maksaa verorahoja? Pystykö tähän kukaan panelisteista vastaamaan? En ole nähnyt missään tilastoa, että voisin sanoa sen, että niin kuin kauan kestää niin kuin ne työllistyy. Ensinnäkin tämä prosessihan menee nyt niin että niin kuin vielä keväällä keskimäärin noin 5 kuukautta kesti se vaihe, kun henkilö haki humanitaarista suojelua ja turvapaikkapäätöstä maahanmuuttovirastolta, niin se käsittelyaika oli 5-6 kuukautta. Ja tällä hetkellä arvioidaan, että se kestää noin vuoden. Ja tämä vuoden jakso on jo sellainen, jolloin henkilöille annetaan opetusta ja noin 3 tai 6 kuukauden jälkeen he yleensäkin voivat aloittaa niin kuin työn ja virallisen opiskelun Suomessa. Eli siinäkin on jo tällä hetkellä puolen vuoden viive jo siihen vaiheeseen. Tosiasia on tietenkin se, että kyllä näiden turvapaikanhakijoiden ja kiintiöpakolaisten työttömyys on lähes 50-60% tällä hetkellä, eli hyvin vaikea ryhmä se on niin kuin tällä hetkellä työllistyä sinne, mutta en osaa sanoa, että mikä se aikajana mahtaa olla. Tämä on suomalaista sananvapautta. Otetaan sieltä takaa seuraava kysymys. No mä sanoisin, että 70% somalialaisista, jotka on tullut maahan, niin on viimeisen tilaston mukaan edelleen työttömänä. Kuuluuko tämä? Joo, kuuluu. 70% maahan tulleista somalialaisista, jotka on jo kauan olleet täällä, niin 70% on edelleen työttömänä. Oliko siellä? Siellä on seuraava kysymys. Mun nimeni on Kaisu Moisel ja haluaisin nyt tuoda tähän tämmöisen inhimillisen näkökulman. Olen itse toiminut nyt vapaaehtoisena tuolla Junnilassa ja olen halunnut tutustua näihin tänne Suomeen tuleviin turvapaikanhakijoihin. Mä oon ajatellut asian niin, että mä en pysty itse vaikuttamaan tähän valtakunnan politiikkaan enkä näihin isoihin kuvioihin. Et se, mihin mä pystyn vaikuttamaan, niin on mun oma asenne. Ja mä olen nyt lähtenyt sitä omaa asennettani tutkiskelemaan ja olen käynyt tutustumassa sekä näihin irakilaisiin että Afganistanista tulleisiin ihmisiin ja myös heidän lapsiinsa.
Ja olen leikittänyt siellä näitä pieniä lapsia ja tutustunut tosiaan näihin ihmisiin. Ja mä itse voin sanoa, että kannattaisi teidän kaikkien tulla ja tutustua edes yhteen tämmöiseen pakolaiseen. Mun kysymykseni, mä lähetin sen kyllä netissäkin, mutta mä kysyn sen nyt sitten vielä tässä, että onko nyt kerätty, onko SPR kerännyt tietoa näistä onnistumisista, jotta me voitaisiin niinku hyödyntää hyviä käytäntöjä myöskin täällä Länsi-Porissa ja että sitten voitaisiin organisoida niin, että täällä mahdollisimman hyvin onnistuisi tänne tulo. Eli nämä hyvät kokemukset, onko ne kirjattu? Kiitos. Joo, me tätä prosessia käydään lävitse ja me toivotaan tällä hetkellä nyt Liinaharjan kohdalla esimerkiksi sitä, että kun päästään siinä vaiheeseen, että niin kun, ruvetaan vastaanottokeskus sinne perustamaan, että me saadaan tehdä se niin kun alusta loppuun saakka ja käydä nämä nyt jo Silokallialla opitut asiat, samoin Harjavallassa opitut asiat, Kokemäen P-pohjassa opitut asiat niin kuin lävitse ja meidän hyvien aktiivisten vapaaehtoisten kanssa ja sitten myös meidän työntekijöiden kanssa ja ottaa ne parhaat asiat sieltä vastaan. Tähän saakka me ollaan kuitenkin menty niin, että kun Harjavaltakin piti avautua 12.9., niin meidän ensimmäiset asukkaat tuli 28.8., jolloin siellä ei oikeastaan ollut vielä mitään muuta kuin lattiat siivottu tyhjäksi, ei ollut vielä yhtään henkilöä palkattu sinne töihin ja samoin kävi vähän Junnilassakin, että kun suunnittelimme sen käyttöönottoa, niin sen jälkeen siellä oli jo pussi pihalla. Eli ollaan menty kädestä suuhun ja takakäteen rakennettu tätä organisaatiota ja järjestelmää. Ja kiitos siitä kaikille näille vapaaehtoisille, jotka ovat olleet mukana tekemässä sitä työtä siellä. Ja kyllä tässä syksyn aikana, lokakuun aikana kerätään nämä joukko kasaan ja haetaan ne parhaat keinot ja välineet, miten voidaan helpottaa meidän olemista, meidän työntekijöiden ja vapaaehtoisten olemista, mutta myöskin sitten järjestelmällistä vastaanottoa näille turvapaikanhakijoille. Otetaan sieltä seuraava kysymys. Kiitos Kari tästä vastauksesta, ole hyvä. Haluaisin vielä kommentoida tuohon opettajan kommenttiin, että pelottaako? Pelottaa, mutta pelottaako kyseiset naiset, lapset, jotka sieltä tulevat? Ei. Mutta media on antanut ymmärtää, että sieltä on suurin osa tullut nuoria miehiä. Ja media on antanut myös ymmärtää, että siellä on tullut mukana turvallisuusriski. Joten uskon, että ihan varmasti jokainen porilainen on huolissaan turvapaikanhakijoiden turvallisuudesta. Ja uskon, että moni porilainen taatusti menee näiden lasten kanssa pelaamaan sitä jalkapalloa ja harrastamaan ja tutustumaan. Mutta missä on ne lapset ja ne naiset? Koska ne ei kuitenkaan pelota. Onko Hans ja sitten kenties Kari, molemmat voi kommentoida tähän? Ja lyhyesti, niin kuin kaupunginjohtaja sanoi, niin 20 000 turvapaikanhakijamäärä meni nyt tänään rikki. Näistä suurin osa, varmaan semmoinen 17 000 on miehiä ja noin 3 000 on naista. Varmaan nämä luvut, Kari taitaa pitää kutakuinkin paikansa. Tarkka luku, joka on tänään Maahanmuuttoviraston kautta haettu, eli noin 14 000 henkeä on ensinnäkin irakilaiset, jotka ovat tulleet tänne, ja miehiä tästä 20 000 on 15 500 miestä, 3 000 yksin tullutta naista ja sitten noin 2 000 lasta, jotka ovat tulleet perheensä kanssa, ja noin 1 500 lasta, jotka ovat tulleet yksin ilman vanhempaa henkilöä Suomeen. Selvä. Sieltä seuraava kysymys. Kiitos. Veera Helman, koko lyhyen ikänsä Länsi-Porissa asunut. Ja tulin tänne entisenä nuorisovaltuuston jäsenenä esittämään itseni ja Porin nuorisovaltuuston puolesta kysymyksen tai muutamankin kysymyksen. Eli koulutuksen sanotaan olevan iso osa integraatiota. Miten tulijoita koulutetaan? Miten suomen kielen opetus järjestetään ja kuka siitä vastaa? Miten kouluikäisten lasten ja nuorten koulutus järjestetään? Ja viimeiseksi, miten porilaiset nuoret voivat auttaa tulijoiden sopeutumista suomalaiseen yhteiskuntaan?
Monta hyvää kysymystä. Kuka aloittaa? Aino vai? Kiitos. Koulutus on tarkoitus järjestää sillä tavalla, niin kuin tässä jo todettiinkin, että nuoret, siis alakouluikäiset, menisivät siihen lähikouluun. Et se on varmasti heille kaikkein paras. Ja sitten kun tulee isompia lapsia, niin meillä on valmistavat luokat Kaarisillan koulussa ja Itä-Porin koulussa. Heillä on kokemusta siitä. Mä olin pari viikkoa sitten itse Kaarisillan koulun valmistavalla luokalla ja siellä oli tosi monta kansallisuutta ja siellä oli tosi mielenkiintoista ja kivaa käydä. Ja sitten tietenkin on toivottavaa, että nuorisovaltuusto on varmaan yksi porukka, joka tullaan kutsumaan sinne kaupungintalolle, kun me lähdetään miettimään sitä, että millä tavalla kotoutetaan maahantulijoita. Ja sitten olen jo puhunut esimerkiksi Satakunnan ammattikorkeakoulun opiskelijayhdistys Sammakon kanssa siitä, että mitä he voisivat tehdä. Ja tullaan kaikki mahdolliset tahot tähän mobilisoimaan. Sitten mitä tulee tähän suomen kielen koulutukseen aikuisille, niin mä oon miettinyt sitä, että me järjestettäisiin joku semmoinen vapaaehtoisrinki siihen, että ihan ensimmäisestä päivästä lähin heillä olisi mahdollisuus oppia suomen kieltä. Ja ajatus on siitä, että eläkkeellä olevat opettajat, joilla on pedagogisia taitoja, että mä haastaisin heidät. Jo nyt Turun yliopiston rehtori on luvannut, että Turun yliopisto antaisi perehdytyksen siihen, miten opetetaan suomea ulkomaalaisille, Finnish for Foreigners. Ja mun mielestä se olisi semmoinen mahdollisuus, että alkuopetus voitaisiin järjestää. Esimerkiksi se, että miten käydään kaupassa suomen kielellä ja tämmöiset yksinkertaiset asiat, jotka meille on itsestäänselvyyksiä. Sitten myöhemminhän niin heille ostetaan tämmöistä kotouttamiskoulutusta, jota kilpailutukseen perustuen tarjoaa muun muassa Länsirannikon koulutus Oy, Vinnova, vastaavat organisaatiot. Siinä voidaan hyödyntää meidän kesäyliopistoa ja niin edelleen. Mutta se on olennaista, että mahdollisimman pian opitaan suomea, että yleensä maahanmuuttajat valittaa sitä, että kun kaikki suomalaiset haluaa puhua sitä englantia, niin ei puhuttaisi englantia, vaan mahdollisimman paljon puhuttaisi suomea. Selvä. Olisiko sulla, Toni, tähän koulutusasiaan jotain sanottavaa vai sieltä otetaan yksi kommentti täältä ja sen jälkeen tuolla kysymys. Mä oon Kaarina Ranne, mä oon eläkkeellä oleva opettaja ja mä oon ilmoittautunut vapaaehtoiseksi kouluttamaan suomen kieltä ja myöskin tätä kulttuuria, mikä meillä täällä Porissa on ja Suomessa. Mä oon tänään Punaiseen Ristiin antanut yhteystietoni. Oliko siellä kysymys? Joo, mä oon Samsa. Käy lapset tuossa naapurikoulussa, myöhästyin vähän, tulin sieltä vanhempainillasta. Ja kysymys oikeastaan sinne koulupuolelle, kun muakin vähän pelottaa. Siellä on meidän lasten hyviä kavereita, jotka on vähän eri taustasta ja on vähän ehkä eri näköisiäkin ja osa syntynyt ulkomailla ja näiden kavereiden kaveriporukoissa niin ei ole ikinä ajateltu, että he ovat jotenkin erilaisia ihmisiä, vaan lapset on luonnostaan suvaitsevaisia, ymmärtäväisiä ja empaattisia ja kokee, että kaikki on yhdenvertaisia. Ja oikeasti minua pelottaa se, että mun lapset menettää tämän. Että jos tämän tyyppisiä puheenvuoroja kuntossa, anteeksi, vähän flunssa painaa päälle. Tuossa käytettiin, että näiden lasten pitäisi alkaa varoa toisia ihmisiä ja joku etninen syy vaikka siihen, niin miten koulussa aiotaan ottaa tämä haaste vastaan ja huolehtia, että näin ei pääse käymään? Kuka vastaa?
Olisiko Toni? Kiitos. Eli kyllä mun kokemus Itä-Porin yhtenäiskouluajoilta on se, että lapset on kaiken vähiten ennakkoluuloisia ja he sopeutuu ja he antaa tilaa muille ja ryhmäytyy hyvin ja ottaa kaverit huomioon. En näkisi tässä kyllä semmoista vaaraa. Johanna jatkaa vielä. Joo, ilta kaikille. Johanna Siitari, Kaaresala yhtenäiskoulun rehtori. Meillä on opiskelijoita 16 eri maasta. Ja voin sanoa täällä yhdelle äidille, että onko huolta. Meidän koulussa kyllä kaikki leikkii samassa pihassa, samoja leikkejä, eikä tappeluita suuremmin ole, mitä nyt yleensä tuon ikäiset 1-9-luokkalaiset ovat. Ja vanhemmilta ei ole tullut, olen ollut rehtorina 3,5 vuotta, yhtään soittoa ulkomaalaisten ja maahanmuuttajataustaisten lasten käyttäytymisestä tai tekemisestä. Lapset kyllä toimivat yhdessä hyvin suvaitsevaisesti. Sieltä seuraava kysymys, ole hyvä. Morjes, mä olen Leppänen Marko. Ja kun te kaikki siellä eturivissä olette nyt vakuuttanut, että tän tulee pelkkiä lapsiperheitä ja pyhimyksiä ja kultamussukoita, ja sit siinä vielä pari opettajaa komppasi tätä, että ei meillä ole mitään pelkoa, niin kaupunginjohtajalle yksi selkeä kysymys, sä et ole yhteenkään vielä vastannut, mitä sut on kysytty, kun sä kiertelet ja kaartelet. Vastaa kyllä tai en. Jos yksikin näistä liinaharjaa tulevista syyllistyy rikokseen, niin lupaatko erota kaupunginjohtaja paikalta? Valitettavasti en lupaa. Hans Vuoti halusi myöskin vastata tähän. Tietenkin kun eletään oikeusvaltiossa, sivistysvaltiossa, niin jokainen tietenkin tietää, että se joka rikoksen tekee, niin se myös siitä vastaa, että ei sitä vastuuta voi kohdentaa kehenkään ulkopuolisiin, että on ihan turhaa esittää tuollaisia kysymyksiä, että se jokainen tietenkin tietää, että kaupunginjohtaja tuollaiseen kysymykseen ei voi vastata. Että, niin kuin sanoin, niin jokainen tekijä vastaa itse, tai jokainen henkilö vastaa omista teostaan. Seuraava kysymys sieltä. Joo, Teemu Rönnäs, poliisisedälle kysymys, että kun sanoit, että ei teillä välttämättä ole mitään käsitystä näiden ihmisten taustoista, mistä tiedätte, että onko mitään kytköksiä esimerkiksi Isikseen tai Al-Shabaabiin? En sillä tavalla sanonut, että ei ole mitään käsitystä, mutta sanoin, että joukossa saattaa olla sellaisia henkilöitä, jotka ei välttämättä ole niitä, joksi itsensä ilmoittaa. Tietenkin jos 20 000 turvapaikanhakijaa tulee maahan, niin varmaan joukkoon saattaa olla sellaisia henkilöitä, jotka kuuluvat riskiryhmään. Meillä on suojelupoliisi tietenkin, joka tekee omaa työtään niiden henkilöiden kartoittamiseksi. Ja meidän poliisihallituksen entinen suojelupoliisissa töissä ollut Timo Kilpeläinen tässä viime viikolla totesi, että se, että tänne Suomeen tulisi tällaisia henkilöitä, niin on kohtalaisen pieni, jotka saattavat syyllistyä johonkin vakaviin rikoksiin. Oliko sulla Niila tähän asiaan kommentoitavaa? Mä lyhyesti haluaisin kertoa, että mä ymmärrän, te ette ole siis turvapaikkahakijoita, vaan te asutte täällä. Ja sen takia on hyvin vaikea ymmärtää, mitä toisesta tuntuu. Ajatellaan, jos esimerkiksi Suomessa olisi sota ja joutuisit, tai olisi pakko lähteä, niin ihmiset lähtee. Mutta miksi suurin osa tulee miehiä tänne? On syy se, esimerkiksi että on menettänyt vaimonsa, lapsensa sodassa, tai sitten myynyt ainoa omaisuuden koti, auto, mikä onkaan, niin myynyt ja sillä rahalla vain pystyy maksamaan yhden ihmisen salakulkemisen toiseen maahan, niin totta kai silloin hän lähtee, että jos hän saisi olla rauhassa, tehdä töitä, niin sitten saisi koko perheen tänne, tai sitten on menettänyt perheensä sodassa. Ja miksi yleensä suurin osa niistä on miehiä, syy on se, että ne ei oikeasti uskalla ottaa lapsen
vaimonsa mukaan, koska kun tullaan, siis Turkista tullaan Kreikkaan, niin varmasti monia kuolee. Ei kukaan isästä voisi niin kuin katsoa, kun oma lapsi kuolee. Mä ymmärrän, että teillä suomalaisilla on huoli teidän lapsista, turvallisuudesta, kaikista, niin yhtä lailla, jos sä oot isä ja sulla on huoli sun lastesta, niin ajattele, että toisellakin on oikeasti sama tunne täällä sydämessä. Häntä pelottaa ottaa omaa vaimonsa tai lapsensa mukaan, koska hän luulee, että ehkä se vaimo ei jaksa kävellä 17 tuntia jossakin mettässä tai olla pienessä veneellä muiden miesten kanssa samassa pienessä veneessä. Jospa se vene uppoo, niin mitä sitten käy? Mä ymmärrän, teillä kaikilla on oikeasti hätä yhtä lailla kuin turvapaikkahakijoille, mutta hei, me ollaan ihmisiä. Meidän pitää tukea toista. Jos meillä on kaikki hyvin, niin ei me voida ajatella, että toisella ei ole hätää. Selvä. Seuraava kysymys. Juu, eli... No millaista tämä niin muslimi ja kristiusko sopii yhteen? Kuka vastaa? Vastaatko sä? Ei millään helvetin muslimit saa mennä naimisiin 9-vuotiaat lasten kanssa, repiä ne palasiksi. Selvä. Mikä on Suomessa perkele laki? 18 vuotta ikäraja. Kattokaa perkele peiliin! Tämä oli puheenvuoro, se on annettu. Mitä sanot Nilap tästä? Kiitos kommentista. Ihmiset voivat olla eri mieltä, mutta minä nousen muslimina tänne. Minulla on minihametta ja ei ole huivi käytössä. Tai sitten jos Nusratilla on huivi, niin se on kunnioitamista siis uskontoon. Minäkin haluaisin esimerkiksi käyttää huivia, mutta kun minä saan olla Suomessa rauhassa, niin ei ole pakko käyttää, niin minä en esimerkiksi käytä huivia. Siis uskonto ei ole se pääjuttu. Ja sitten, jos te olette sitä mieltä, että ihmiset tekee tuolla lailla, niin antakaa sitten mahdollisuus meille naisille ja lapsille päästä tänne Suomeen. Onko he jollain vielä tähän Liinaharja-asiaan liittyen kysyttävää, josta oltiin keskustelemassa? Jos liittyy Liinaharjaan ja siihen, niin ole hyvä. No juu, kyllä tämä nyt sillä lailla liittyy, kun haluaisin nyt vielä siitä ottaa kiinni, kun tässä nyt kauheasti puhutaan siitä, että porilaiset ja suomalaiset, että me luodaan itse tämmöiset pelot ja pelätään näitä maahanmuuttajia tätä kriisiä, niin mä nyt ainakin omasta puolestani voin sanoa, että mä en pelkää sen takia, että tänne tulee teidänlaisia ihmisiä. Te olette selvästi sopeutunut hienosti, te puhutte hienosti suomea, sä elät niin länsimaisesti, sä et vedä mitään purkhaa päälle, jos et sä itse sitä halua tehdä. Mutta se, mikä tässä on se pointti, on se, kun tänne tosiaan tulee näitä miehiä, kauheat määrät, ja mä haluaisin poliisilta nyt vastauksen tähän kysymykseen, että kun otamme esimerkiksi raiskaus- ja rikostilastot, niin siellä korostuvat Lähi-idästä ja tietyistä Afrikan valtioista tulevat ihmiset, vaikka siitä otetaan sosioekonomiset tekijät pois, eli se, että he ovat nuoria miehiä. Niin jos heitä nyt tulee tänne kymmeniä tuhansia, niin eikö se silloin lisää sitä riskiä, että he myös täällä syyllistyvät, tilastollisesti siis syyllistyvät täällä kantaväestöä enemmän näihin rikoksiin? Niin tämä on mun mielestä todella hälyttävää. Hans Vuoti vastaa. Niin kuin jossain vaiheessa iltaa totesin, niin varmaan heillä on se suurempi riski syyllistyä tämän kaltaisiin rikoksiin. Ja varmaan tilastollisesti ovatkin syyllistyneet. Mutta jos katsoo koko meidän, esimerkiksi puhutaan vaikka jotain väkisinmakaamiseen liittyvistä rikoksista, niin kyllä siellä edelleen suomalaiset kantaväestöön kuuluvat ovat yliedustettuna. Mutta heidän suhteellinen osuus on tietenkin hiukan normaalia suurempi. Mutta niin kuin mä sanoin, että se, miten kotouttaminen ja syrjäytymisen ehkäisy onnistuu, niin sillä on iso merkitys siihen, että miten he täällä yhteiskunnassa elää. Seuraava kysymys sieltä, ole hyvä. Olisi 2 kysymystä. Onko Suomessa todellakin näitä pakolaisia, jotka ovat jossakin vaiheessa olleet niitä venepakolaisia? Ja toinen kysymys, että onko se matkan teko todella niin paljon vaarallisempi, että on pienempi riski tapahtua mitään ja jättää se äiti ja lapsi sinne todelliseen niin kuin vaaran kohteeseen? Kuka vastaa tähän?
Kari Petäjä. Aika vaikea kysymys siinä mielessä, että miten pystytään niin kuin todentamaan se henkilön matkakulku, mutta se mitä minä olen käynyt keskustelua näiden ihmisten kanssa, joita olen tässä tavannut, niin kyllä meillä Satakunnassa on aika iso osa niitä, jotka ovat tulleet Välimeren ylitse. Ja myös niitä, jotka ovat menettäneet perheensä sen matkan aikana sinne Välimereen. Että kyllä niitä Satakuntaankin on kulkeutunut. Sitten se riski on juuri se miettiminen siellä, että rouvat varmaan osaa sanoa tarkemmin, mutta siinä, että niin kuin, kumpi on se turvallisempaa. Ja siinä varmaan punnitaan aika kauan sitä, että niin kuin, otetaanko perhettä mukaan vai lähdetäänkö itse sinne, vai onko näkyvissä se, että hänellä turvapaikanhakijalla, kun lähtee sitten eteenpäin, niin ei ole niin kuin mä haastattelin yhtä diplomi-insinööriä tässä Turussa, ja hän niin kuin sanoi, että hänellä oli niin kuin 4 vaihtoehtoa. Ensimmäinen vaihtoehto oli se, että hän lähtee taistelemaan ISISin joukkoihin. Toinen vaihtoehto oli se, että hän lähtee taistelemaan al-Shabaabin joukkoihin, ja kummassakin joutuu niin kuin tappelemaan omasta hengestään. Kolmas vaihtoehto oli se, että hänen isänsä surmataan sen vuoksi, koska hän ei lähde taistelemaan näihin joukkoihin. Ja 4. vaihtoehto oli se, että hän lähtee pois maasta. Et siinä on niin kuin valinnan paikka, että mitä tekee. Otetaan seuraava kysymys, tulee tuolta. Joo, Jaakko Lehtonen, Satakunnan ammattikorkeakouluopiskelijakunta Sammakon hallituksen puheenjohtaja. Voisin tässä kohtaa sanoa, kun olen itse asunut noissa arabimaissa ja 5 eri arabimaassa asunut, niin tämän illan keskustelujen perusteella niin mun ei pitäisi enää olla hengissä, mutta hengissä olen kuitenkin sinistä maista selvinnyt samoin kuin muukin perheeni. Mä en kertaakaan siellä kokenut kristittynä oloani uhatuksi millään tavalla, vaikka oli muslimeja kuinka paljon siinä ympärillä. Silloin milloin mä koin itseni uhatuksi oli se, kun mä kävelin Porin torilla mun tahdon 2013 kassin kanssa ja joku tuli potkimaan sitä kassia. Hän oli suomalainen. Se siitä. Mutta sitten jos tähän itse asiaan sitä kysymys, niin mun mielestä pitäisi nyt kiinnittää huomioon siihen kotouttamiseen ja siihen. Mä toivon, että Porin kaupungilta on varattu resursseja, siihen käytetään riittävästi resursseja siihen että koulutukseen, kotouttamiseen ja suomen kielen oppimiseen käytetään riittävästi. Ja vielä viimeinen huomio, minkä mä sanon tässä puheenvuorossa, on se, että mitä te hyödytte siitä, tästä rasismista, mitä tänään täällä esitätte? Mitä te hyödytte siitä? Mitä Suomi hyötyy siitä, että me hyökätään näitä ihmisiä vastaan? No niin, annetaan vastata tähän sun alkuperäiseen kysymykseen ja otetaan se on kaikkien etu. Se on kaikkien etu, että he kokevat olonsa tervetulleeksi ja sopeutuu tänne Suomeen, joten tehdään nyt Herran jestas työtä sen eteen, että kaikki kokevat toitsensa tervetulleeksi tänne Poriin. Se on kaikkien etu. Lähdetään tästä kotoutumisesta. Kuka haluaa vastata tähän kotoutumiskysymykseen, millä tavalla sitä lähdetään tekemään? Minusta tässä on erinomaisen hyvät eväät onnistua tässä kotouttamisessa näiden henkilöiden puolesta. Muutenkin Porin kaupunki on tehnyt tässä hyvää työtä Porin tulleiden turvapaikanhakijoiden kanssa jo useamman vuoden ajan, ja he ovat kotoutuneet todella hyvin tähän ympäristöön. Meillä on, kun saadaan tämä niin suunnitelmallisesti menemään eteenpäin, niin se kotoutuminen alkaa niin välittömästi siitä hetkestä, kun he tulevat tänne ja he tietävät, että heidän kotipaikkansa ikään kuin on nyt sitten Porin vastaanottokeskuksessa. Niin sen jälkeen tämä yhteiskunnan mukaanottaminen, ja niin kuin kaupunginjohtaja totesi, hänelläkin on suunnitelmia rekrytoida opettajia ja muita vapaaehtoisjoukkoja niin kuin mukaan tähän kotouttamiseen, niin sitä kautta se yhteiskuntaan kotoutuminen lähtee kaikkein parhaiten liikkeelle, ja mulla on aika luottamuinen vakaumus siitä, että se Porissa onnistutaan tekemään hyvin. Aino-Maija Luukkonen, sinulla oli myöskin sanottavaa tähän. No, tällä hetkellä Porissa on noin 2200 ulkomaiden kansalaisia ja kansallisuuksia on tosi paljon, eli meidän monikulttuuriyhdistyksessä on melkein 90 eri kansallisuutta edustettuna tällä hetkellä. Ja Porin kaupungilla on kokemusta myös kiintiöpakolaisista. Heitä on tullut vuosien myötä, on ollut afgaaneja ja myanmarilaisia ja pakistanilaisia, ja he ovat tähän porilaiseen yhteiskuntaan sulautuneet. Ja
se, mitä ei ole vielä sanottu, on se, että jokainen on yksilö, joka tänne tulee. Ja tietenkin selvitetään heidän koulutustaustansa ja työkokemuksensa. Luin jostakin lehdestä Helsingin Sanomista, että on tullut ihmisiä Suomeen, on kirurgista vuohipaimeneen ja mun mielestä siellä on ammattimiehiä, joiden osaamista voidaan hyödyntää. Että on akateemisen koulutuksen omaavia henkilöitä ja niin edelleen. Ja se on selvää, että sitä osaamista pitää hyödyntää sitä mukaan, kun kielitaitoa karttuu. Et jos olette lukeneet lehdistä, niin tuolla Kotkan seudulla muun muassa niin on jo aktiivisesti otettu ihmisiä tekemään erilaisia töitä, mitä he voi tehdä. Heitä on muun muassa ollut tämmöisessä palveluasumisyksikössä ja niin edelleen. Ja meillä on Porin kaupungin kotoutumisohjelma, jonka kaupunginvaltuusto yksimielisesti hyväksyi viime kokouksessaan. Täällä on henkilöitä, jotka ovat olleet sitä kotoutumisohjelmaa valtuustossa hyväksymässä. Näen useita henkilöitä siellä katsomossa. Ja musta on hyvä, että Sammakon edustaja oli täällä, koska me ollaan jo Sammakon kanssa, Jaakon kanssakin käyty sähköpostivaihtoa siitä, että millä tavalla voidaan yhdessä esimerkiksi jatkaa tämmöistä rakentavaa vuoropuhelua, mitä täällä on tänään pidetty. Mehän ei lopeteta näitä keskustelutilaisuuksia tähän, vaan kun aikaa vähän kuluu, niin tullaan sitten edelleen keskustelemaan. Ja musta olisi ihan hyvä, jos vuoden kuluttua tai 2 vuoden kuluttua me kaikki tultaisiin tähän samaan tilaan ja sitten käytäisiin taas tämä äänestys, että mitä mieltä me ollaan näistä maahanmuuttajista, että onko kenties jonkun takki kääntynyt sen suhteen ja ovatko epäluulot poistuneet. Joo, näin tehdään. Tämä on diili. Otetaan tähän keskusteluun vielä yksi kysymys, se tulee sieltä takaa. Mulla on nyt paremminkin kommentti. Koita saada joku kysymys. Onhan se nyt ihan tavaton tilanne, että meille tulee Suomeen yhtä aikaan niin valtava määrä ihmisiä, joita me ei tunneta. Mehän on aina pelätty niitä, joita me ei tunneta. Ja tämä on ollut nyt uskomaton tilanne, jossa on kukin omalla tavallaan ilmoittanut omat pelkonsa. Mutta me on unohdettu jotakin. Täällä jo viitattiin vähän siihen, että tulee joku toinen uskonto meidän maahan, kristilliseen maahan. Oltiinko me kovin kristillisiä tänään? No, oltiin mitä tahansa, niin meillä on valtava mahdollisuus näiden maahantulijoiden kautta. Nämä ihmiset ei tule vapaaehtoisesti, aina on mukana seikkailijoita, mutta suurin osa on ollut pakon edessä. Ja he tulee valtavien kulttuurien maista. Siellä on sellaiset upeat kulttuurit takana. Meillä on paljon opittavaa näistä ihmisistä. Tutustutaan heihin. Kiitos tästä kommentista. Kello tulee 8 ja kuten Aino-Maija Lukkonen sanoi, niin viimeistään vuoden kuluttua me tapamme tässä samassa salissa ja täällä järjestetään tuo äänestys vielä. Ja näitä keskusteluita ihan varmasti tulee ympäri maakuntaa olemaan. Kiitos panelistit, Hans Vuoti, Kari Petäjä, Terttu Nordman, Aino-Maija Lukkonen, Niilab ja Nusrat. Ja kiitos myös kaikille. Näin on saatu keskustelutilaisuus purkkiin tältä erää. Paljon haasteita heitettiin ilmaan, paljon kysymyksiä. Saa nähdä, toteutuuko tuo vuoden tai 2 kuluttua nämä tärskyt, mitä tässä juuri sanottiin. Tämä keskustelutilaisuus on nähtävissä Yle Areenassa vielä jälkikäteenkin. Nyt oikein hyvää illan jatkoa.